Me lähdettiin tähän projektiin sille, että oli tavoitteena saada perheelle semmoinen paikka, jossa on mukava rentoutua ja olla ja helppo tulla. Pohjana käytettiin Honkarakenteen tämmöistä valmis pohjaa, jota sitten pyöriteltiin meille sopivaksi. Hongalta sai vaikka tuon frame-seinän tuommoisella toteutuksella, niin kuin se on. Ja tuossa tuo keittiöolohuone on just se semmoinen, missä haluttiin, että luonto tulee lähelle ja siinä olisi oikein paljon semmoista lasipintaa, niin Honka Frame-toteutus oli siihen paras. Täällä mökillä lempipaikka on tuo keittiöolohuone, koska siinä on just se luonto niin lähellä. Ja sitten toki sauna on semmoinen. Perjantai-iltana on ihana mennä tuonne pihasaunaan. Että se on parasta, kun saapuu tänne mökille. Täällä hirsimökissä on ainakin tosi hyvä sisäilma. Ja sitten toki, kun kaupungista tuut tänne mökille, niin täällä on niin rauhallista, hiljasta, että ainakin mä nukun täällä paljon paremmin. Pitempiä ja syvempiä yöunia. Ja täällä on jotenkin tämmönen, niin kuin, tää puu rauhoittaa. Täällä on paljon puuta ja semmonen hyvä fiilis.